Vuonna useammassakin paikassa, muun muassa Yöyhtyeessä. Tosin ne oli vähän yksipuoliset neuvottelut, koska ne hoidettiin siten, että Olli Lindholm lähetti tekstiviestin kahdelle bändin jäsenelle, eli Jay Lewiselle ja Daffy. YT-neuvotteluita käytiin viime vuonna useammassakin paikassa, muun muassa Yöyhtyeessä. Tosin ne oli vähän yksipuoliset neuvottelut, koska ne hoidettiin siten, että Olli Lindholm lähetti tekstiviestin kahdelle bändin jäsenelle, eli Jay Lewiselle ja Daffy Terävälle, että se oli siinä, ei tarvitse kiitos nousta enää lavalle. Eli pois potkitut Yö-jäsenet on tällä hetkellä studiossa. Tervetuloa tänne. Kiitos, kiitos. Mikäs tää oli tää, te saitte tekstarin ja se oli sitten siinä. Se oli varmaan tietysti niin kuin vähän omituinen fiilis ja surullista ja kaikkea. Oletteko te koskaan saanut selitystä sille, miksi näin kävi? No sä oot saanut ehkä hiukan, koska sulle soitettiin. Itse asiassa joo, siis mä sain puhelinsoiton päivää aikaisemmin, kun Jay sai sitten sen tekstiviestin, mutta se aika lyhykäinen puhelukin oli. Mutta mikä se oli se syy? Tää oli tää, että ei hän enää voi nousta. Itse asiassa siinä kohtaa hän sanoi, että mun kanssa lavalle, että se tuli mulle taas yllätyksenä seuraavana päivänä, että hän sai kanssa potkutetta. En mä tiennyt sitä siinä kohtaa. Asiaa ei selitelty teille sen enempää? Ei mulle sanottu, tai siinä luki vaan, että en voi nousta enää lavalle sun kanssa. Se oli siitä siistiä. Kiitos kaikesta. Mites kauan te olittekaan yössä? Mä olin melkein 18 vuotta, sä olit. Vähän yli 16. Joo. Niin, että siis kaksi vaan ei voi enää nousta, mutta te ette tiedä miksi ei voi nousta. Mä en tiedä mitä. Vastasitko sä siihen viestiin koskaan? Kyllä mä vastasin. Totta kai mulla nousi heti hirveä semmoinen raivo, että mitä hittoa. No ymmärrettävästi. Niin. Ja sieltä päin enää ei tullut mitään vastausta? Ei pahemmin. Muutamilla sanoilla. Siitä oli tässä. Sä oot Jay sanonut, että tämä oli tietysti ikävää, että joutui lähtemään siitäkin huolimatta, että Yö ei ole mikään demokraattinen kokoonpano. Ja myöskin, että siellä oli ahdistavaa. Mitä sä tarkoitat tällä? No tietenkin psykologisesti se rupeaa vaikuttaa suhun, että sä et saa päättää yhtään mihinkään, sanoa mihinkään mitään. Että joku muu päättää kaiken sun puolesta, sit sä joudut nöyrtymään siihen, mitä hän päättää. Niin se on siis koko ajan ollut tällaista se toiminta? On ollut, jo. Aika lailla. Mitä siitä sitten, jos sä olisit kapinoinut vastaan, niin olisiko se tarkoittanut potkuja aikaisemmin? No sitä mä en osaa sanoa, mutta ainakin sit olisi tullut hirveä jupina ja konflikti, iso konflikti varmasti. Oletko sä Daffy kokenut tämän samalla tavalla? No kyllä se niin kuin vuosien varrella on muuttunut siihen suuntaan, että ehkä se sanotaan 2000-luvun alussa oli hyvin erilaista. Siitä ollaan muututtu niin kuin hyvin niin kuin eri suuntaan ja nyt tämä päättyi niin kuin päättyi. Niin. Mitkä teidän fiilikset on tällä hetkellä? Se on ymmärrettävää, että tämä tuli niin puskista, että ei voi ainakaan vähän positiiviset olla. No itse asiassa on, koska meillä on uusi bändi. Ja Aivan, niin eli me ollaan menossa eteenpäin, ettei me nyt katsota enää hirveästi huomiseen. Mutta ton asian suhteen te olette niin kuin tavallaan nollannut tilanteen, vai eikö se vaivaa enää? Ei se mua ainakaan vaivaa. Niin, siis ne tunnetilat, kaikki tuli käytyä läpi itse asiassa hyvin nopeasti. Ja sitten tosiaan tämä uusi bändihomma, kun pistettiin sitten niin äkkiä, ettei siinä kerinyt jäämään enää miettiä. Tässä on ollut aika kiirettä viimeiset 3 viikkoa. Hirveä kiire ollut siitä asti melkein. Teidän uusi bändi on nimeltään Jay Lewis Gang ja meillä on pikku näyte, itse asiassa ensiesitys tästä uudesta videosta nimeltä Liekki. Se oli Jay Lewis Gang Liekki. Jay, sä laulat tässä näin. Lupaatko, että tämä kokoonpano on demokraattisempi kuin Yö? Aivan varmasti. Okei. Onko teitä siis, mä tiedän, että teillä on siis pitkän aikaa, kun olette Yössä ollut, niin teillä on muodostunut tavallaan oma fanipohja siellä. Miten paljon siirtyy faneja ikään kuin pois Yöstä ja teidän perässä nyt sitten kulkee? Se tulee nähtäväksi ihan kohta. Oletteko te saanut faneilta palautetta tästä paljon? Ihan järkyttävän paljon. Siis me ollaan molemmat super yllättyneitä, ihan niin kuin puulla päähän lyötyjä siitä määrästä, mitä me on saatu kannustusta. Ja myöskin valitettavasti sitä, että monet on kääntänyt selkänsä tavallaan sille, mitä me tehtiin sille bändille, missä me ennen oltiin, mitä me ei ole tietenkään aiheutettu itse siinä mielessä. Niin se on vain ihmisten reaktio. Niin. Joo, empatia on meidän puolella super vahvasti. Ja se on niinku ruokkinut tekemään sitten uuden bändin niin todella nopeeseen tahtiin. Nyt on kiire, nyt pitää tehdä jotain, ettei jäädä niinku
odottelemaan. Miten kuka tekee biisit tässä ja millä Joo, tavalla? mäkin kiinnostunut kaikesta, Joo, mitä toi nyt eka on tapahtuu. mun biisi, mutta kyllä me tehdään yhteistyötä tietenkin tulevaisuudessa kaikki. Ja ketä kaikkea tässä bändissä muita on? Tässä on Frogli, joka on Yön entinen rumpali. Koska Frogli lähti? 2003. Lähti siinä, okei. Niin olikin ennen. Joo. Ja sitten Jani Kemppinen on ollut Poperassa aikana kosketinsoittajana. Miten tuo muuten yleensä rockibändeissä menee? Tehdäänkö siellä työsopimuksia ja neuvotellaanko lomasta ja sen sellaisesta, mitä tehdään niin kuin tavallisesti työpaikoilla? Aivan varmasti tehdään nykyään, mutta meillä on ollut aina ihan suulliset sopimukset. Meillä ei ole mitään sellaista, että pitää katsoa, että mitäs nyt tapahtuu. Mutta eikö se, mites nyt tässä tulevassa bändissä, niin voitte pistää ihan kirjalliset sopimukset? Totta kai, mutta kyllä me ollaan sen verran vanhan liiton jätkiä, että ei me varmaan mitään sopimuksia tehdä, jos se ei ole ihan pakko. Siellä pitäisikö tuon luottamusmies nimetä ja kaikkea, sitten tulee YT-kierros. Me ollaan kaikki luottamusmiehiä. Hei, vielä tähän loppuun. Mitä tapahtuu tänä vuonna? Milloin on keikkoja ja minkälaista pöhinää on luvassa? No me tehdään nyt tässä niinku monenlaistakin keikkaa, että sen kanssa tehdään duo-keikkaa. Sitten meillä alkaa semmoinen kiertävä rockiklubi, missä on vierailijoita mukana. Ja sitten nämä J-Loose Gangin keikat, niin ei ole vielä päätetty, koska on ensimmäinen keikka, mutta kyllä kesälle on jo kysyntää ollut. Joo. Aivan mahtavaa. Hienoa, että kuitenkin tämä tarina on saanut positiivisen käänteen. Eikö Tosi näin? hienoa, joo. Ja uusia tuulia kohti mennään. Kyllä. Pakko myös teiltä, hyvät herrat, kysyä meidän tämän päivän katsojakysymys, mikä me ollaan siis esitetty ensimmäisen kerran tänään noin kello, mitähän se olisi ollut, 6.30, kun se on sanottu. Eli hyväksytkö valkoiset valheet? Mitä? Mä oon joskus lukenut sellaisen, että maailma pysähtyisi, jos ei valkoisia valheita olisi. Tämä pitää paikkansa. Mutta kyllä. toisaalta on se tietysti vähän niin ja näin, että mikä se aihe on ja niin poispäin. Kyllä. Joo, sit seurasi ihan täys kaos. Niin. 65% on sitä mieltä, että, tai siis 65% hyväksyy nämä valkoiset valheet tällä hetkellä, 35% tuomitsee. Mitäs muuten Jonna, sinä itse? No minä totta kai hyväksyn nopeasti vielä. Mikä sun vastaus? No joo, hyväksyn, että tietysti mihinkä se raja vedetään, sehän on sitten taas vähän jokaisen oma asia. No, nämä on näitä rajanvetokysymyksiä, mutta kiitoksia hyvät herrat, Kiitos. että pääsit tänne aamulla ja todella paljon menestystä ja Kiitos paljon. rock'n'rollia eteenpäin. Nyt te valehtelee yhtään hetken kuluttua uutiset.